Oli vaan siellä kotona. Tiesitkö, että voit ilahduttaa itseäsi, perhettäsi ja naapureitasi tekemällä varjoteatteria kotona? Näyttämönä toimii ikkuna. Ripusta valkoinen lakana ikkunaan. Kun heijastat lakanaan valoa sisältä, näkyy se ulkona kauniina varjoteatterina. Voit valmistaa nukkeja pahvista ja rautalangasta, käyttäen apuna teippiä. Ja nukkeihin saat kuvioita leikkaamalla tai vaikkapa reiittämällä reiittäjällä. Varjoteatterin lampuksi sopii mikä vain pöytävalaisin. Pian näyttämösi onkin jo valmis. Ja voit vain odottaa illan hämärtymistä. Varjoteatteriin voit luoda erilaisia tunnelmia vaihtelemalla värejä. Värikkäät muoviset astiat ja esineet sopivat hyvin varjoteatteriin luomaan tunnelmaa. Tai jos sinulla on muovisia värikkäitä kalvoja kotona, voit käyttää niitä. Nukke leikataan pahvista. Mitä lähempänä pidät sitä valon lähdettä, sitä suurempana näkyy hahmo teatterissasi. Lähde vain reippaasti kokeilemaan, mitä kaikkea sinun kotoasi voisi löytyä varjoteatterin maailman luomiseksi. Thank you.